sanoisin, että Seppo on minun puhuttelussani tällä kertaa. Taitaa olla niin, että minä olen kohta Sepon puhuttelussa. Onneksi olkoon, Seppo, se oli hieno suoritus. Tässä on aika moni mitalisti, riippumatta mitalin väristä lähtenyt kunniakierroksilla, mutta sinä et taida lähteä. No en perkele, lähes ei ole pakko. Mutta hei, itse kilpailuun. Se oli sinulta siis kerta kaikkiaan aivan uskomaton suoritus, mutta jos lähdetään siitä viimeistä heitosta, siinä oli aineksia vieläkin pitempään. Menikö liian korkeaksi? Ei, se on lähinnä semmoinen normaali toivoton yritys, se viimeinen, että toinen heitto, se olisi pikkusenkaan pitänyt tuelta, niin se olisi ollut 95 vähintään. Niin. Minä nimittäin katselin sitä viimeistäkin sillä silmällä, että jos se olisi lähtenyt, mutta okei, täältä on helppo sanoa, että se olisi pitänyt olla vähän matalampi. Siinä oli nimittäin aivan kammottava veto takana. Joo, se oli ihan mun mielestä sopivan korkea, mutta ei kerta kaikkiaan enää ollut tautia, ei yhtään enempää. Mutta kyllä kaiken kaikkiaan sinun siitä huolimatta täytyy olla varmaan tyytyväinen tähänkin sijoitukseen. Pakkohas. Ei se pakko ole olla, mutta mä ymmärrän, että vähän niin sanotusti ottaa kaaliin, kun aineksia on 7 metriä pitempään. Tasohan ei sittenkään voittajakohdalla ollut niin kova kuin odotettiin. Ei, kun mä itse sen laskin mielessäni niin 8,5 riittää. Ja sitten mä laskin siihen, että mä itse pystyn yli 90 heittämään. Ei vaan perkele. Kiitoksia. Entä sitten Kimmo? Oma kilpailu. Tänään oli huomattavasti parempi heittotuntuma kuin eilen. No joo, kyllä se on selvästi parempi. Siinäkö lyhyt yhteenveto tämän päivän kilpailusta? No joo, siinä lyhyt yhteenveto. Koti ja terveisiä. Mutta hymy on sittenkin herkässä, eikö se ole hyvä merkki? No joo, ensimmäisen kerran nautin 3 vuoteen keihäheitosta. Eli se tietää sitä, että jatkoakin on tulossa? No näillä näkymin kyllä jatketaan uraa. Kiitoksia. Kiitos.